No, meillä oli kerran, nyt kun oli just se nuo Kalkarin kisat, niin meillä oli poikaan kanssa semmoinen, että lähdetään sinne kisoihin katsomaan niitä olympialaisia, että kuinka monta kultaa sen Nykäsen Matti voittaa. Ja me lähdettiin sitten, ajettiin tuolta Lapista, minä lähdin tosi viikkoa aikaisemmin polkupyörällä sotkemaan, siltä pojat tuli sitten oikein autolla perässä ja oltiin Vantaan siellä lentokentällä ja tuli se, että lippuja pitäisi olla kaikille, vaan kun meitä oli minä olin sinne Repa ja Antsu ja Arvo ja Peku ja kun ei ollut kuin 4 lentolippua, niin sitten että vedetään pitkää tikkua siinä ja että vedetään pois vaan ja pojat sanoi mulle, että mepä vessaan, että me veemme pitkää tikkua. Minä sanoin, että ei minua kusetana, että kyllä kusettaa, että minä menin sinne vessaan ja minä tulin vessasta pois sitten, niin silloin olivat pojat vetäneet sen pitkän tikun ja sanoivat, että siellä jäit ilman lippua, mutta että koitat tulla perässä, että menet tuohon reppuun, niin me lyömme sen sinne lentokoneeseen kiinni johonkin roikkumaan ja minä sinne könymään siihen reppuun siinä sitten keskellä lentohallia ja eiköhän se reppu säässä sitten pojat mene sinne kentälle ja siihen johonkin nokkapyörään, että siitä siis sen repun kiinni, minä sen verran sitä repun välistä näin ja ei kun lähtökiitoa sitten siinä ja silloin minua rupesi perse kylmenemään, kun se oli reppu jäänyt sillä lailla niin kuin vängästi roikkumaan siihen, että se nokkapyörä niin kuin veti ihan takataskut yhdettömiä ja taas sinne menee jotakin persliojakin saman tien jää sinne Vantaan. Siellä oli ainakin Lokeilla hirmuinen kokous kuulemma ollut sen jälkeen. No, se alkaa tulla melkoinen holotan tuolla yläkerrassa silloin, kun ollaan tuommoisessa 10 000 metrissä niin kuin Pohjois-Atlantin yllä ollaan. Ja minä rupesin siinä repussa sitten niin kuin hakkaamaan käsiä yhteen, että pikkusen veri kiertäisi, kun ihan kalapiana ja sinisenä olin siellä. Ja eikö se reppu perkele silloin hajoa sinne justiinsa ja minä putuamaan sitä 10 kilometristä. Niin kuin, ja minä ajattelin, että nyt kävi armas pojalle kyllä aika heikosti, että helvetti, tässähän tulee kuolo, että kuka se jaksaa täältä uja, vaikka minäkin aika mahdottomia tehnyt, mutta se, että kuka se jaksaa uja täältä kylmässä vessä kotisuomeen. No, mutta minulla kävi semmoinen tuuri siinä sitten, että kun se oli, minä putosin suoraan semmoisen kalatusaluksen ja minä sitä monta kertaa jälkeenpäin siunasin siinä, että minä en puhunut 0,5 metriä niin kuin oikeaan käteen, jos katsotaan putoussuunnasta. Kun minä olisin jämähtänyt silloin siihen rautaselle kannelle ja siinä olisi tietenkin tullut taas luunkolotusta ja muunlaista hampaan paikkuuta ja lääkärissä käyntiä. Ja minä putosin suoraan siihen siihen suppiloon, siihen ruumaan, semmoisen siihen kalakasaan mätkäihin ja siitä sitten semmoinen suppilo imasi minut sinne filerauspöydälle ja pojat laittoi fileeksi ja pakkaseen ja semmoiseen folioon kääräsivät. Että minä, että mikäpä se tässä on reisa tässä foliossa. Siinä oli paljon samanlaista foliota ympärillä, pakastekalaa ja tuommoista ja minä, että saa nähdä mihin tässä joutuu. Nyt vei perketi minut Meksikoon, tai minä luulen, että se oli Meksiko, kun minä heräsin siinä sitten niin kuin aamutuimaan, niin siinä oli semmoinen viiksiniekka työntämässä minua jonkin sortin lihamyllyhyn, ja siitähän mentiin läpi, että kun hujahus kävi, ja sitten siihen johonkin semmoiseen purilaiseen, eli voileivän tapaseen, löi semmoinen toinen viiksiniekka minut väliin, ja kaatoi jotakin kastiketta päällä, ja silloin minua rupesi riepomaan sen verran, että minä pomppasin ylös siitä, ja huustasin suomeksi, että perkele, ja ne säikähti sitä kauheasti, minä pakoon siitä, ja minä sitten lähdin siitä juoksemaan, siinä oli semmoinen heiluriovi, niin minä juoksin sitä ovesta läpi ja suoraan minä, että tuonne minä menen piiloon ja hyppäsin semmoiseen iso helku tai iso allas siinä oli, minä hyppäsin sinne piiloon, niin jos uskon tätä helkeä, mutta se oli kai semmoinen tekila viina sammio ja ne siitä heti minut pullotti sitten ja minä, että no nyt tässä Eikosti kävi, kun minä pällistelin sitä pullon sisältä sitten maailmanmenoa ja ei kun pakkasivat koriin ja sitten lentokoneeseen ja lähöksi ja se New Yorkiin tuli tämä kone sitten ja siellä erinäisten semmoisten niin kuin varastojen kautta minä sillä kuukausikaupalla kolistelin muiden pullojen seurassa siellä ja ei kun sitten siitä joku otti ja osti ja sehän sattui olemaan tietenkin tämmöinen paikallinen Pimian pullon myyjä, että se se Pimian pullon myyjä, se rupesi myymään sitä ja se on tietenkin saatu tämmöinen Suomen maajoukkue, yksi tyyppi siihen kohdalle, joka osti sen, joku urheilupomo ollut ja se osti minut sieltä pois ja sen jälkeen kun Kalakaria kohti oli sillä matka käymässä justiinsa, se huitasi minut naamaseen siitä vaan sitten sillä tuli, kun se oli syönyt liikaa pizzaa ja muuta tämmöistä väkevää ruokaa, niin siellä hyppypaikalla ilmeisesti, missä suksia voijellaan, niin se heitti tommoset yrjökeipat ja minä siihen mökin seinään sitten jäin killumaan ja ihmettelemään, että helvetti miten tässä näin kävi ja siihen joku laittoi suksessa just silloin ja minä niihin tietenkin pakkasessa jäävyin niihin suksiin kiinni ja eikö se ollut Nykäsen Matti, joka sukset laittoi just siihen ja kohta lähdetään tornia kohti ja sitten siinä minä kattelin sitten, että no nyt mennään kyllä aika korkealta ja lujaa ja eiköhän Matti lähde hyppäämään ja minä sillä suksien pohjassa ja minä sanon sen, että minusta se luisto johtuu, että kun minä olisin jäänyt kiinni ja se ponkasee ja eiköhän sehän voitti kaikki ja tuolla lailla noin ja sitten palkintopallilla se nosti sukset pystyyn, niin siinä sattui just olemaan Repa ja pojat siinä, niin ne sanoi, että perketi tulithan siellä kumminkin.
Että sillä lailla me mentiin pummilla Kalkariin. Ja pojat, kun illalla kun minä nukuin siellä hotelli-ikkunalauvalla jäätyneenä kiinni siihen, niin et sanoi, että on se aika poika, että pummilla Kalkaruja. Silloin minulta pääsi sinivalkoiset kyyneleet.